Elikkäpä tulin purkamaan mun hienoja ajatukseni ja taas teille. Siis tosi hienoja, eikä ne ole niin mahtavia, aina niin parhaita. Ja siis en tiedä kuinka isoita. Joo, okei, en jaksa. Niin, elikkäpä. Niin. Ihmiset, kuunnelkaa. Kaikki, jotka ovat tällaisia, ottakaa tästä opiksi. Ihmiset, jotka kertoo niinku sun yksityisasioita. Niinku sillä tavalla porukassa ja on tosi hauska. Ja sitten siinä on niinku, ne ei ole mitään sun parhaimpia kavereita, eli ne ei tiedä kaikkea susta. Ja sit se on sun, ajatella vaikka paras kaveri. Mutta semmoinen henkilö, joka tietää susta aika paljon. Niin sit se on semmoisen, että hei, tässäpä minä nyt voisin kertoa tosi hienon jutun, että tuolla henkilöllä on vaikka, mikä olisi? No, vaikka jotain on tapahtunut. Mietitään vaikka, että epilepsia. Joo, se on hyvä. Otetaan esimerkiksi. Sä et ole kertonut sitä kellekään tyyliä vaikka 6. Sä luotat niihin tosi paljon. Ja sitten yksi, jonka kanssa sä oot, ottaa isossa porukassa, yhtäkkiä on sille, että hei, minä voisin kertoa koko maailmalle sen, että tällä henkilöllä on epilepsia. Sillä miksi? Siis sillä kyllä se henkilö kertoo niille muille, jos se haluaa. Sun ei itse tarvitse kertoa sellaisia asioita niille muille, jos se henkilö on siinä vieressä. Se kyllä kertoo niille, jos se haluaa. Käyttäkää tuota peitä tuolla joo, noi käytetään joo. Miksi jotkut ihmiset ei vaan osaa olla hiljaa? Niin, just väärään aikaan, väärässä paikassa, väärän ihmisen seurassa. Silloin se totta kai kertoo kaiken mahdollisen. Joka ikisen pienen salaisuuden sun yksityiselämästä ja susta. Miksi? Ja sit kun sä silleen, joo, yrität tälleen vihjata sillai näkymättömästi ja tälleen näin siinä porukassa, että ei oo, ei, että älä joo paskaa, mulla pitää epilepsia, ei joo, näin. Sitten ne kattoo silleen, en ymmärrä tuota vihjausta. Kyllä sinulla on, hänellä on kyllä, on. Ja se no niin, selvä no. Kiitos, olisin mä itekin voinut kertoa, mutta en mä halunnut kertoa niille. Ei sitten, ei väkisi. Ja miksi? Miksi te teet sitä? Etsikö toisaalta ajattele sitä omalle kannalta, että tyyli, jos sillä ajatellaan vaikka Martalla, joka just se levitti, kertoo aina tolleen asioita. Jos ajatellaan vaikka sillä olisi, vaikka se olisi adoptoitu, niin että se ei ole kertonut kuin vaan muutamille, ja sä oot yksi niistä. Ja se ei halua kertoa, kun sen mielestä se on noloa ja tälleen näin. Niin yhtäkkiä sä voisit sille, se on adoptoitu. Tässä teille kaikille tiedoksi. Miksi ne ei ajattele sitä omalle kohdalle? Et mitä jos niinku se sun kaveri, josta sä vaan levittelet, kun se on paikalla, niin alkaisi itekin sillä lailla. Tuntuisiko hyvältä? Tuntuisiko niin sitten olisi silleen, ei se mua haittaisi. Just semmoista alaista meininkiä, että joku vaikka on haukkunut jotakin ja sitten yksi on sillä että oma vika, että ei voi mitään, se riippuu vaan siitä, miten se reagoi. Ja sitten sille sanoo, että no mietipä omalle kannasi. Niin se on vaan silleen, ei, kyllä mä ottaisin se tosi hyvin. Esittää niinku tyhmää blondia. Blondi, joo, mulla on platinaa ollaan menossa. Niin, et esittää just semmoinen idiootti, että ei se mua haittaisi, kerro vaan kaikkeen. Se on vittu. Mikä teitä vaivaa? Miksi te... Ja sit jos sä niinku sanot sillä kahdestaan sille, että hei, että mä en hirveän tykkää tosta, kun sä kerrot näin, niin sit ne on silleen, mitä minä kerron? Ei minä ole kertonut mitään. Are you fucking kidding me? Silleen just äsken sä teit se. En minä ikinä vois tehdä silleen. Anteeksi, mä en tiennyt, että sä et halua kertoa sitä No et varmaan oot tiennyt. Ei sanonut sen. Mä oon vaan kertonut muutaman, että mä en halua levittää.
ei voi tehdä. Oikeesti, miksi? Sitten, sitten toinen tämä nykymuoti. Siis, jätkä. Tiedätkö, oli fruittarikausi. Kaikki, joissa vähänkään käytit värikkäitä vaatteita, oli tämmönen. Sä olit fruittari ja tälleen. Nytten, ne ei oo fruittareita. Ne on JVG-läisiä. Kaikki kai sä vaan näet kaikkialla. Ei vittu, kaikkialla Villekalle. Mitä? Oot siellä Villekalle. Kaikkialla. Ihan kaikkialla. Sä et tunnista edes kuka on Martti ja Pekka ja Seppo. Sä et tunnista niitä, kun ne kaikki näyttää ihan JVG-läisillä. Jos Villekalle laitetaan sinne sekkaan, niin sä et silleen, kuka niistä se on? Koska kaikki näyttää niin samalta. Kaikilla hippoo snäpäri. En mä tiedä. Se hippo, se on ehkä oikeesti ton verran päässä. Mä oon miettinyt, miten se pysyy. Onko se oikeesti niin kireellä, että se pysyy? Eikö ne... Miten näet kiertää veri päässä? Ja sitten niillä on se 10 miljoonaa huulissa. Nyt näyttää hyvältä, joo. Näyttää tosi hyvältä. Tosi hyvältä näyttää. Pelätäänkö vähän pojat jätkää? Haluatko lisää nuuskaa? Haluatko mennä 20 milliin? Ja siis kun nekin käyttää värikkäitä vaatteita. Ja jos niillä sanoo, että sä oot ollut fruittari, niin ne vois eikä olla, mutta jäkärit. Bitch blaze. Se on nykyään melkein sama asia, kaikki vaan unohtaneet se sana. Aika kaikki, jos pistätte sillä snäpärit, se hippoo vaan päältä ja käytätte 10 miljoonaa nuuskaa huulessa sillä, että se näkyy. Miksi se pitäisi näkyä? Miksi se vaan voi olla sillä, että joo, mulla on nuuska huulessa. Joo, ehkä vähän paistaa, mutta ei sillä tosi jäskää. Niin, ja sitten tuollainen pensseli. Joillekin ei vaan sovi, se ei vaan sovi. Sitten mä oon nyt kuutika. Et oo. Sä et oo yhtään sen miehekkäämpi. Miksi? Hyi. Just siis päivä menee pilalle, kun sellaisen näkee. No ei nyt ihan, mutta jos sä näet 10, niin silloin menee. Ja Oulussa niitä on ihan saatanasti. Meet keskustaan, niin näet 50. Mistä teitä tulee? Miksi? Ja sitten ne on vaan silleen, mä pelaan futista. Oikeesti mä aloitin sen niinku päivä sitten. Mä pelaan nyt lätkää. Ja sitten hei moro, onko sulla forwardin vittiä? Mä aloitin anna 4 pussia, mä aloitin 4 pussia. Tai sitten nyt kiittää. Aina paljon 20. Ootte ihan vittu seksikä. Miksi te siis miten ne sais pillua? Onko ne kaikki muijat, jotka lankee niin pöljiä tai niinku sokeita? Ei siis millään pahalla. Mut siis mä niitä vaan tykkään. Mut silti mä en ymmärrä teitä, jotka lankeette sellaiseen, joten mielestä se on niinku koska se on vähän vittu rumaa. Mitä? Miten te saatte pillua? Maksatteko te niille, että ne harrastaa teidän kanssa seksiä? Mikä tätä muijaa vaivaa? Miksi? En ymmärrä. Mutta okei, olkaa JVG-läisiä. Saatte blondeja pimpoja. Paitsi mä en oo blondi. Tai mä oon blondi, mutta pimpo. Okei, tämä selvä. Hienoa. Tosiaankin mä oon vähän sairas, sen takia mä ääni vähän vammainen. Mutta joo, mä oon puhdistanut itseni vitutuksesta. Okei, ootte homma kaikki.